Terve! Mä oon Raimo Korpela, hääkuvaaja ja perhekuvaaja Tampereelta. Mä näytän teille 4 erilaista vaihtoehtoa, miten tämmöisellä perus pikkuflashilla otetaan kuvia. Ensimmäinen on sellainen, että kuljetaan mallin perässä, vallitseva valo alivalotetaan yhdellä aukolla ja flashi tasoittaa sen. Tässä on ETTL, joka mun puolesta päättää minkälaista tehoa tässä käytetään, ja HSS, jossa mä voin käyttää kaikkia tämän kameran sulinaukoja hyväkseni. Lähdetään liikkeelle. No niin, anta mennä. Pikkusalamaan voi laittaa tämmöisen heijastuslevyn, jonka kautta salaman voi heijastaa. Osa valosta menee esimerkiksi katon kautta kohteeseen ja osa valosta suoraan mallin silmiin niin, että ei tule pandan silmiä ja muita siellä. Katsotaan, miltä tämmöinen kuva näyttää. No niin. Aina nämä on meillä molemmilla nämä lippalakit. Yksi käsiflashin parhaita ominaisuuksia on tämä kääntyvä pää. Ei tarvi suunnata valoa suoraan kohteeseen, vaan se voi heijastaa seinän tai katon kautta. Hyvä on katsoa, että se heijastava pinta on vaalea, koska muuten se värjää sitä valoa. Mutta lähdetään katsoa, miten tämmöinen toimii. Seuraavaksi mulla on lähetin kameran päällä ja salama kädessä. Kun mä saan salaman irti tästä kamerasta, niin saadaan kohteeseen varjoja ja valokohtia ihan eri lailla. Eli se muotoilee tää valo enemmän. Lähdetään kokeilemaan.